Sano toi uudestaan vielä kerran. Vittu saatana perkele. Tämä on rikki jo tässä vaiheessa. Ja tässä on meidän ATK-henkilö. Mitä hittoa? Mitä vittua? Mitä hittoa? Fuck you! Mikä hittoa se mun repliikki on? Vitun kusi! Alastomia miehiä kylpy on meistä. Jumalauta, niillä on lisää! Epätietoi, vittu. Maakarvoja, saatana. Hitto. Saakeli. Kristus. Voi hitto! Ollaan kaikki hiljaa sana! Entäskö? Miten siitä osaa se niinku? Niitä kuuluu ihan helvetisti, joten... Hyi helkkari. Perkele! Voi vittu! Voi helvetti, Benny. Korsta, painu! Pysähdy ehkä helvetti noiden ovien kanssa. Ei nää. Perkele! Kuka käski teitä? Minä. Perkele! Käy. Ottakaa tänne. Jätkät! Ette oikein... Mä jokin toimin sen takia, koska mykin meistä on tästä jäskää. No niin, mitä mä sanon pätkää? Mä en halua osaa tätä. Noniin.